Videosarjani Suomen presidenteistä jatkuu. Per Evin Svinhufvud oli Suomen kolmas presidentti maaliskuusta 1931 maaliskuun 1937. Hän oli presidentiksi tullessaan 69-vuotias ja siitä virasta eläkkeelle jäädessään 75-vuotias. Hän pyrki toiselle virkakaudelle, pääsi presidenttiehdokkaaksikin, mutta hävisi sitten selvästi vaalit maalaisliiton ehdokkaalle pääministeri Kyösti Kalliolle. Siinä missä ensimmäisellä presidentillä Ståhlbergillä kenties ei ollut mitään semmoista kuuluisaa lempinimeä, ja sitten toisen presidentin Relanderin lempinimi oli Reissu Lasse, joka sitten tarkoitti sitä, että hän teki useita ulkomaan matkoja presidenttinä, niin Svinhufvudin lempinimeksi tuli Ukko-Pekka. Hän oli Suomen kansan syvien rivien parissa suosittu, ja oletettavaa on, että jos Suomen presidentti olisi jo silloin valittu suoralla kansanvaalilla, niin hän olisi kyllä tullut valituksia useammin kuin yhden kerran presidentiksi. Hän oli niin kuin Suomen ensimmäinen presidentti Ståhlberg saanut lainopillisen koulutuksen ja toimi tuomarina, mutta myöskin kansanedustajana mukaan lukien eduskunnan puhemiehenä. Joulukuussa 1914 hänet sitten karkoitettiin Siperiaan, koska hän oli puolustanut Suomen suuriruhtinaskunnan oikeuksia ja vastustanut näitä venäläistämistoimia, eli niin sanottuja sortokausia. Maaliskuussa 1917 hän sitten pääsi palaamaan Suomeen sen jälkeen, kun keisari Nikolai II oli joutunut luopumaan kruunusta. Ja huomattavaa on se, että eräs hänen lapsensa teki joidenkin muiden suomalaisten kanssa retken tuonne Siperiaan, itse asiassa juuri siihen kaupunkiin, jossa hänen isoisänsä oli ollut karkoitettuna, oliko se nyt vuosi, kaksi tai kolme sitten. YouTubesta katsoin aikaisemmin sen tänä vuonna sen mielenkiintoisen videon. Se oli huomattavaa, että siellä edes heidän haastattelemansa yliopiston professoritkaan eivät ole tietoisia siitä, että silloinen tuomari ja myöhempi presidentti Svinhufvud oli ollut siellä karkoitettuna, mutta olivat kyllä nähtävästi kiinnostuneita tästä tiedosta. No, Svinhufvudhan sitten johti niin sanottua itsenäisyyssenaattia, eli hallitusta marraskuusta 1917 aina toukokuun 1918 asti, joskin sitten osa sen jäsenistä joutui toimimaan sisällissodan aikana Vaasassa, Vaasan senaattina. Ja toukokuussa 1918 tynkäeduskunta sitten nimitti hänet valtionhoitajaksi, jossa tehtävässä hän toimi joulukuuhun 1918 asti. Hänen seuraajakseen nimitettiin Gustav Mannerheim. No sitten vuoden 1919 jälkeen Svinhufvud jäi pitkälti sivuun valtiollisista toimista. Hän oli aktiivinen lähinnä suojeluskuntajärjestössä, mutta 68-vuotiaana kesäkuussa 1930 hän teki matkan eduskunnan puhemiehen Paavo Virkkusen kanssa Etelä-Pohjanmaalle tutustuakseen sikäläisiin poliittisiin oloihin ja Lapuan liikkeeseen. Lapuan luterilaisessa kirkossa hän puhui ja kutsui tätä Lapuan liikettä kansanliikkeeksi, jonka hän toivoi leviävän yli koko Suomen. Mutta jo vuoden 1930 jälkipuoliskolla hän alkoi paheksua Lapuan liikkeen näitä laittomia toimenpiteitä, kuten muilutuksia, eli näitä kyydityksiä, vastustajien kyydityksiä ja muutamia poliittisia murhia.
Heinäkuussa 1930 presidentti Relander nimitti Svinhufvudin pääministeriksi ja hän kokosi sitten tällaisen keskusta-oikeistolaisen hallituksen. Lokakuussa 1930 pidetyissä ennenaikaisissa eduskuntavaaleissa porvarit saivat osittain käyttäen laittomia keinoja, kuten näiden kommunistien ehdokaslistojen kieltämisiä ja sitten sitä, että etsivä keskuspoliisi poisti hallituksen luvalla noin 20 000 kommunisteiksi epäiltyä henkilöä äänestäjien luettelosta, niin niukasti 2/3 enemmistön, jonka nojalla eduskunta sitten hyväksyi nämä kommunistilait, jotka kielsivät kommunistien poliittisen toiminnan Suomessa. Ja sitten kokoomus nimitti Svinhufvudin presidenttiehdokkaakseen. Lapuan liike tuki myös Svinhufvudia. Ja helmikuussa 1931 presidentinvaaleissa kolmannessa ratkaisevassa äänestyksessä Svinhufvud sai pienimmän mahdollisen enemmistön, 151 ääntä 300, kun taas Suomen ensimmäinen presidentti Ståhlberg sai 149 ääntä. Svinhufvudista tuli siis maaliskuussa 1931 Suomen kolmas presidentti. Hän korosti lainkuuliaisuuden merkitystä, hyvien kunniallisten tapojen ja Jumalan pelon vaalimista virkaanastujaispuheessaan. Muutaman viikko presidentiksi tulonsa jälkeen hän nimitti Maalaisliiton Juho Sunilan johtaman keskusta-oikeistolaisen hallituksen. Oltuaan presidenttinä noin vuoden hän joutui sitten helmi-maaliskuun vaihteessa 1932 vaikeaan tilanteeseen, koska Mäntsälässä pohjoisella Uudellamaalla oli satoja suojeluskuntalaisia Lapulan liikkeen aktivisteja, jotka valmistelivat vallankaappausta. Ja tarkoituksena oli pakottaa Sunila porvarillinen hallitus eroamaan ja kieltää kaikki sosialismia ja kommunismia kannattavat ja myötäilevät puolueet. Presidentti Svinhufvud olisi saanut jäädä toistaiseksi paikoilleen. Svinhufvud piti maaliskuun alussa 1932 tiukkasanaisen radiopuheen, jossa hän tuomitsi kaikki laittomuudet ja sitten käski näitä Mäntsälään kokoontuneita Lapuan liikkeen jäseniä ja suojeluskuntien jäseniä palaamaan heti koteihinsa ja lupasi, että ne, jotka palaisivat heti koteihinsa, eivätkä olisi olleet kapinaa yllyttäjiä, niin eivät joutuisi minkäänlaiseen oikeudelliseen vastuuseen. Ja tämä radiopuhe sitten onnistui lannistamaan Lapuan liikkeen nämä aktivistit. Kapina loppui. Rivimiehet eivät joutuneet vastuuseen, mutta sitten yli 100 henkilöä pidätettiin syytettynä kapinan valmistelusta ja siihen yllyttämisestä. Lähes kaikki selvisivät sitten, tai suurin osa selvisi ehdollisilla vankeustuomioilla, mutta esimerkiksi tai ainakin maanviljelijä Kosola, Lapuan liikkeen johtaja, sitten tämä kenraali majuri Martti Wallenius saivat lyhyet vankeustuomiot. Svinhufvud joutui sitten joulukuussa 1932 nimittämään uuden hallituksen. Hän ei nimittäin suostunut antamaan Sunilan hallituksen esitystä korkosäännöstelystä, jos oikein muistan. Hän pyysi Suomen Pankin pääjohtaja Risto Rytiä pääministeriksi. Ryti lupasi ainoastaan keskustella hallitusasiasta. Puoluetoverinsa professori Toivo Kivimäen kanssa he kokosivat yhdessä ministerilistan. Ja ratkaisevalla hetkellä Ryti sanoi, että sinä Kivimäki rupeat pääministeriksi. Kivimäki sitten
hieman hölmistyneenä ja yllättyneenä siihen suostui, samoin Svinhufvud. Kivimäen hallitus oli kapea porvarillinen hallitus, siellä oli edistysmielisiä kokoomuslaisia, maalaisliittolaisia, ruotsalaisen kansanpuolueen jäseniä, mutta vain edistyspuolueen aluksi ruotsalainen kansanpuolue katsovat olevansa niin kuin poliittisesti hallituksen takana. Sitä kutsuttiinkin enemmän presidentin hallitukseksi. Parempia vaihtoehtojen puutteessa se kuitenkin sai olla lähes 4 vuotta vallassa, kunnes se syyskuun loppupuolella 1936 sitten kaatui epäluottamuslauseeseen koskien hallituksen esitystä tiukentaa näitä valtio- ja maanpetosrikosten rangaistuksia siten, että tietyissä pahimmissa tapauksissa olisi otettu kuolemantuomio käyttöön ampumalla. Monet suomalaiset kulttuurivaikuttajat vastustivat tätä lakiehdotusta ja katsovat sen raaistavan todellisuudessa tai siis toteutuessaan Suomen oikeuskäytäntöä. Hallitus sitten kaatui osittain sen takia, että professori Kajander ja eräs toinen edistyspuolueen kansanedustaja poistuvat eduskunnan kahvilaan juuri ennen sitä äänestystä. Esimerkiksi kokoomuksen kansanedustaja professori tämä Edvin Linkomies paheksui Kajanderin menettelyä, jota hän piti juonitteluna. Lokakuun alkupuolella 1936 Svinhufvud sitten nimitti virkakautensa viimeisen tai presidenttikautensa viimeisen hallituksen, joka oli maalaisliittolaisen pääministeri Kyösti Kallion 4. hallitus. Se oli porvarillinen vähemmistöhallitus, jossa oli peräti 9 maalaisliittolaista ministeriä, 2 kokoomuslaista ministeriä, 2 edistysmielistä ministeriä. Ja nämä kokoomuslaiset ministerit olivat niin sanottuja ammattiministereitä, siis puolue ei virallisesti tukenut hallitusta. Silloin syys-lokakuun vaihteessa 1936 oli ollut kaavailuja, joiden mukaan sosiaalidemokraatitkin, jotka olivat heinäkuun 1936 eduskuntavaaleissa saaneet peräti 83 kansanedustajaa, maalaisliitto taas 53, ruotsalaisen kansanpuolue 21, kokoomus 20, isämaallinen kansanliike 14, edistyspuolue vain 7 ja sitten 2 pula-ajan puoluetta, yhteensä 2 kansanedustajaa olisivat osallistuneet hallitukseen, mutta hetken jo luvattuaan sen, niin presidentti Svinhufvud pyörsi päätöksensä ja perusteli sitten sitä sillä, että sosiaalidemokraatit esittivät liian jyrkkiä uudistusvaatimuksia Suomen yhteiskuntaan talouteen. Ne aiheuttaisivat sekasorron ja saattaisivat pahimmillaan johtaa jopa uuden sisällissodan vaaraan. Koska Svinhufvud asettui tämän niin sanotun punamulta yhteistyön eli sosiaalidemokraattien ja maalaisliiton yhteistyön jarrumieheksi, niin sitten molemmissa puolueissa monet henkilöt työskentelivät talven 1937 presidentinvaaleissa sen hyväksi, että Svinhufvud häviäisi vaalit, kun Svinhufvudin vaaliliiton vaalilause oli Ukko-Pekka uudelleen, niin leikkimielisesti sosiaalidemokraatit muotoilivat sen muotoon Ukko-Pekka uudelleen Luumäelle, koska Luumäellä Etelä-Karjalassa oli taas sitten hänen tämä kartanonsa Kotkaniemi, joka oli hänen rakas ja läheinen paikka, jossa hän mielellään sitten vietti lomiaan. Kuitenkin joulukuussa 1936 oltiin juhlittu Svinhufvudin 75-vuotis syntymäpäivää reilu viikko itsenäisyyspäivän jälkeen. Ja monet hänen poliittiset vastustajansakin sanovat arvostavansa hänen isänmaallisuuttaan, lain ja oikeuden sekä Suomen itsenäisyyden puolustamistaan ja periaatteellisuuttaan sekä rehellisyyttään. Mutta Svinhufvud, toisin kuin esimerkiksi seuraajansa Kallio, oli politiikassa yksinäinen susi, ja silloin kun hän
näitä poliittisia kannanottoja antoi tai lausui tai kirjoitti, ne olivat yleensä aika jyrkkiä. Svinhufvudia kannattivat uudelle kaudelle presidentiksi virallisesti kokoomus, isämaallinen kansanliike ja sitten muiden merkittävien porvarillisten puolueiden, siis maalaisliiton, ruotsalaisen kansanpuolueen ja edistyspuolueen oikeistosiivet tai osa niistä. Kalliota taas kannatti ensisijaisesti maalaisliiton enemmistö, mutta hän oli sitten kakkosvaihtoehto sosiaalidemokraateille ja sitten edistyspuolueille ja ruotsalaisen kansan ruotsalaisen kansanpuolueen maltilliselle osalle, huolimatta siitä, että Kallio ei osannut kunnolla ruotsia. Stolberia kannatti presidentiksi edistyspuolueen enemmistö ja sitten sosiaalidemokraatit, jotka lähinnä sitten keräsivät ääniä hänelle, vaikka heillä oli virallinen ehdokas Väinö Tanner. Ensimmäisessä äänestyksessä Stolberg oli vähällä tulla valituksi 150 äänellä. Harmittavasti hän jäi vain yhden äänen päähän valinnasta, uudesta valinnasta Suomen presidentiksi. 94 ääntä sai sitten Svinhufvud ja 56 ääntä annettiin Kalliolle, mutta sitten sosiaalidemokraatit päättivät kannattaa Kalliota ja monet Stolbergin kannattajat siirtyivät hänen taakseen, että Kalliolle tulisi riittävä enemmistö. Ja toisessa äänestyksessä Kallio saikin 177 ääntä, Svinhufvud nousi 104 ääneen, kun taas Stolberg romahti 19 ääneen. Presidenttikautensa jälkeen Svinhufvud vetäytyi yksityiselämään Luumäelle. Hän yritti talvisodan loppuvaiheessa maaliskuun alkupäivinä tai alkupuolella 1940 toimia jonkinlaisena rauhan välittäjänä. Hänellä oli läheiset suhteet Saksaan ja jonkinlaisia suhteita Italiaankin, mutta hän epäonnistui. Jatkosodan aikana hän lämpimästi kannatti Itä-Karjalan miehitystä ja elämänsä loppuaikoinaan sitten julkaisi kirjan Testamentti kansalleni. Vuoden 1943 loppupuolella hän sitten sairastui, todettiin kaulakasvain, jonka takia hän ei enää voinut syödä paljonkaan muuta kuin nestemäistä ravintoa, ja hän laihtuikin sitten paljon viimeisinä kuukausinaan. Helsingin pommitusten aikaan helmikuussa 1944 hänet jouduttiin siirtämään palavasta sairaalasta Paareilla ulos talvipakkaseen. Hän pääsi kotiinsa Luumäelle ja kuoli siellä 29. helmikuuta 1944. Kuollessaan hän oli 82-vuotias. Ja nytpä sitten vähän tarkemmin. Niin, hän kuului tosiaan vanhaan aatelissukuun. Hän oli syntynyt joulukuussa 1861 Sääksmäellä. Alun perin hän oli nuori suomalainen, mutta sitten kokoomuslainen. Ja Sääksmäkihän sitten nykyään kuuluu, no tarkistetaanpa tuo, ellen väärin muista, niin se kuuluu nykyään sitten Valkeakosken kaupunkiin Pirkanmaalla. Joo, niin kuuluukin. Ja
Hänen isänsä, merikapteeni Per Gustav Svinhufvud, hukkui Välimerellä Kreikan saaristossa jo vuonna 1864. Vuonna 1867 isoisä, vanha lääninkamreeri Per Gustav Svinhufvud ampui itsensä ja rapolla jouduttiin myymään. Per Evindin äiti Olga Svinhufvud muutti poikansa ja tämän sisaren Matildan kanssa Helsinkiin ja joutui kasvattamaan lapsiaan yksinhuoltajan hypoteekkiyhdistyksen konttoristin palkalla. Svinhufvud aloitti opintiensa Helsingin normaalilyseossa. Yliopistossa hän suoritti ensin tutkinnon historiassa, valmistui filosofian kandidaatiksi vuonna 1881, maisteriksi hän yleni vuonna 1882, ja sitten varsinaisesti hän kunnostautui lakiopinnoissaan. Hän aloitti työuransa tuomarina tai lainoppinaan Turun hovioikeudessa, jossa hän sitten tapasi tulevan vaimonsa Ellen Timgrenin. Varsin nuorena hän sai paikan senaatin lainvalmistelun kunnasta, ja niinpä sitten perhe muutti isän työn perässä Helsinkiin, Turkuun, Heinolaan ja Lappeelle ja sitten Luumäelle. Heillä oli 6 lasta. Säätyvaltiopäiville hän osallistui vuonna 1894 ensi kerran aatelissäädyn edustajana. Vaikka hän oli suomenruotsalainen, niin hän profiloitui erityisesti suomen kielen aseman puolustajana. Kirjailija, toimittaja Sakari Virkkusen mukaan Svinhufvudin perheessä oli sellainen käytäntö, että isä, siis Per Evind, puhui lapsille suomea, äiti eli Ellen puhui ruotsia. Ellen ei koskaan oppinut kovin sujuvasti suomen kieltä, mutta sitten kun oltiin yhdessä, niin kaikki puhuvat ruotsia. Kielikysymyksessä Svinhufvud oli siis maltillinen, hän kannatti suomen kaksikielisyyttä. Hän oli kiivas perustuslaillinen, jonka takia hän sitten joutui vaikeuksiin venäläisten viranomaisten kanssa. Vuonna 1907 hänet valittiin ensimmäisen kerran tähän yksikamariseen eduskuntaan ja puhemieheksi. Puhemiehen tehtävänsä päätyttyä vuonna 1913 hän palasi siviilityönsä Lappeen tuomiokunnan kihlakunnan tuomariksi. Ja sitten tosiaan hänet vangittiin marraskuun 25. päivänä 1914 ja karkotettiin Siperian Tomskiin. Rouva Svinhufvud kävi kuitenkin siellä tapaamassa miestään ja Per Evind saattoi olla kirjeitse yhteydessä Suomeen. Ja häntä todennäköisesti pidettiin sankarina, koska hän oli Suomen oikeuksia, siis itsehallintoa puolustanut. Hän toimi sitten lyhyen aikaa Suomen ensimmäisenä oikeuskanslerina vuonna 1918 sitten siviilitoimissa muun muassa pankkialalla. Hänen ulkopolitiikkansa kulmakivi oli pohjoismaisen yhteistyön vahvistaminen etenkin puolustuspolitiikan alueella. Vuonna 1932 Suomi solmi hyökkäämättömyyssopimuksen Neuvostoliiton kanssa ja sitten vuonna 1935 julistautui kannattamansa pohjoismaista suuntausta ulkopolitiikassaan. Svinhufvud sitten kannatti ilmeisesti kieltolain kumoamista, joka tapahtuikin sitten keväällä 1932. Ähm,
Kivimäen hallituksen ulkoministerinä toimi kokoomuslainen Antti Haktsell, joka sitten vaikutti paljon pääministerin ohella presidentti Svinhufvudiin. Hän ei tehnyt virallisia vierailuja ulkomaille, mutta kävi yksityisluontoisesti Virossa ja Ruotsissa, ja taas sitten Viron valtionpäämies Konstantin Päts ja Ruotsin kuningas Gustav V kävivät Suomessa. Ja presidentin 75-vuotisjuhlissa joulukuussa 1936 olivat lähes kaikki silloin valtiollisissa toimissa tai muuten elossa olleet, tai siis niin, aikuisina olleet Suomen presidentit mukana. Hänen edeltäjänsä Ståhlberg ja Relander, ja sitten hänen seuraajansa Kallio, Ryti, Paasikivi ja Kekkonen, mutta marsalkka Mannerheim oli juhlan aikana Intiassa suurriistaa metsästämässä, ja hänen suhteensa Svinhufvudiin olivat viilentyneet. Hän oli todennut, että Svinhufvud oli viime aikoina harrastanut mukavaa elämää, ja hänen kiinnostuksensa maanpuolustukseen oli sitten heikentynyt. Ja itse asiassa ennen vuoden 1937 presidentinvaaleja tämä tieto on Svinhufvudin elämäkerrasta, jonka kirjoitti tämä Sakari Virkkunen, niin Svinhufvud oli kysynyt Mannerheimilta, eikö tämä haluaisi jatkaa puolustusneuvoston puheenjohtajana, johon Svinhufvud oli hänet nimittänyt vuonna 1931, ja hän oli sitten kirjallisessa salaisessa sopimuksessa luvannut nimittää sodan syttyessä Mannerheimin Suomen armeijan ylipäälliköksi, niin Mannerheim oli vastannut, että nimenomaan siinä tapauksessa, että Svinhufvud valittaisiin uudelleen presidentiksi, niin hän tulisi eroamaan puolustusneuvoston puheenjohtajan paikalta, mutta presidentiksi alittiinkin Kallio, ja Mannerheim jäi paikalleen. Vielä vanhoilla päivilläänkin Svinhufvud mielellään harrasti tarkkuusammuntaa ja metsästystä. Jatkosodan aikana hän tuki tosiaan Suursuomi-ajattelua. Ja Svinhufvud toistaiseksi on Suomessa kuolleista presidenteistä ainoa, joka kuoli Helsingin ulkopuolella, siis Luumäellä. Ja hänen hautansa on sitten myöskin Luumäellä. Hänellä on sitten tuo museo Luumäen Kotkaniemessä.